Päivää kaikille. Eli tällä kertaa kuudennella viikolla toivottavasti teillä on projektityöt lähtenyt käyntiin. Pyydän myös huomioimaan sen, että jos teillä on kysymyksiä viikkotehtäviin liittyen, varsinkin pisteytyksiin liittyen, niin olette edelleenkin yhteydessä ensisijaisesti kurssin opetusassistentteihin. Mä kyllä mielellään autan teitä näissä tilanteissa, mutta jos teidän kysymykset koskee pisteytyksiä tai jotain tilannetta, missä teillä ei omasta mielestänne oikeaa pistemäärää, niin koska kurssilla opetusassistentit on ne, jotka pisteyttää viikkotehtäviä, niin he ovat myös niitä, jotka pystyvät teitä auttamaan. Eli olkaa yhteydessä suoraan heihin. Minua ei tässä välissä varmastikaan rikkinäisenä puhelimena tarvita. Joka tapauksessa tervetuloa kuudennen luentoviikon luennolle. Tässä vaiheessa tosiaan lähestytään jo kurssin puoliväliä. Ensi viikon jälkeen meillä on syyslomaviikko, jolloin ei ole viikkotehtäviä. Voitte keskittyä vapaasti mihin muuhun tahansa, mitä olette ajatellut lomaviikolla tehdä. Ja ylipäänsäkin siirrytään pikkuhiljaa teknisempiin aiheisiin. Jos ette ole vielä aloittanut projektityötä, niin aloittakaa se, sillä se on kuitenkin melko iso töinen. Te ette varmastikaan halua sitten viimeisellä viikolla hätäpäissään yötä myöten sitä heittää kasalle. Ja osa opiskelijoista onkin itse asiassa kysynyt asioita, että miten, kun tässä esitellään juttuja, joita ei ole vielä käyty läpi luennoilla, niin niihin projektiin liittyviä asioita on tarkoitus käydä läpi tässä koko loppusyksyn ajan. Eli käytännössä näiltä viikoittaisilta luennoilta te aina saatte uusia ideoita, joita te voitte sitten hyödyntää siinä omassa projektityössänne. Joka tapauksessa tällä alustuksella siirrytään viikon aiheisiin ja katsotaan ensiksi, että mistä tällä viikolla ylipäänsä puhutaan. Eli siis vielä kertauksena luento 6. Ja tällä viikolla jatketaan niistä teemoista, mitä me ollaan aikaisemmin jo UML:n puolella aloiteltu. No, joka tapauksessa viime viikolla me puhuttiin, tai no siinä videossa, jonka mä laitoin nettiin, puhuttiin enempi tai vähempi luokkakaavioista. Sitä edellisellä viikolla käsiteltiin käyttötapauksia, ja nämä kaksi asiaa on enempi tai vähempi se pohja, mistä niin kuin määritellään, mitä palikoita, mitä toimijoita, mitä tapahtumia tässä järjestelmässä nyt ylipäänsä on, mitä me ollaan tekemässä. Tällä viikolla me otetaan ensimmäiset askeleet kohti varsinaisten toiminnallisuuksien määrittelemistä sekvenssikaavioiden avulla. Puhutaan vähän myös tila- ja aktiviteettikaavioista, joskin näistä puhutaan enempi ensi viikolla. Sekvenssikaavioista me tänään puhutaan lähinnä sitä varten, että te pääsette ensimmäistä kertaa miettimään sitä, että miten ne palikat keskustelee tai kommunikoi keskenään. Jos me ajatellaan jotain mekaanista laitetta, vaikkapa automoottoria, niin siellähän se on hyvin selkeää, miten eri komponentit liittyy toisiinsa. Jostain tulee virtaa, jostain tulee bensiiniä, jostain tulee ilmaa, jostain tulee ajoitussignaalia, niin päin pois. Mutta jos me puhutaan esimerkiksi ohjelmistotuotteesta tai palvelusta tai ihan mistä tahansa, niin meillä on siellä erinäköisiä asioita. Meillä on käyttöliittymää, meillä on tietokantaa, tietovarastoa, mahdollisesti jotain hakukonetta, optimointialgoritmeja, palikka, missä asuu tekoäly, niin päin pois. Niin se, mitä nämä viestii ja miten nämä kommunikoi keskenään, mitä ne kertoo toisilleen, ei välttämättä ole täysin itsestäänselvä asia. Ja sen takia ja tällaisen toiminnan mallintamiseen meillä on sekvenssikaavioita. Laajemmassa mittakaavassa aktiviteettikaavioita, tarkemmassa mittakaavassa tilakoneita. Ja se on enempi tai vähempi se syy, minkä takia meidän tällä kurssilla pitää tästä asiasta puhua. Ongelmahan nimittäin ei ole niin triviaali kuin miltä se äkkiseltään voisi vaikuttaa. Tässä on jotain esimerkkejä siitä, minkä takia näistä mallintamisista tai muista ylipäänsä puhutaan.
tai yleisemmällä tasolla, jos te ihmettelette sitä, että minkä takia me tehdään jotain luokkakaavioita tai kirjoitetaan käyttötapauksia, käyttötapauskaavioita, ihan mitä tahansa muuta, niin se ei ole mitään hölynpölyä, jonka varjolla minä vaadin teidät tänne 14 viikkona syksyllä käymään, vaan ihan todellisia ongelmia varten suunniteltuja ratkaisuja ja mallinnuskeinoja. No, mä oon muistaakseni näyttänyt tämän kalvon teille aikaisemminkin, mutta lähtökohtaisesti tässä on nyt ehkä kolme tällaista tavallisinta esimerkkiä Vaasalaivan ohessa, joita on käytetty, kun puhutaan ohjelmistoalasta. Tuo Terra 25 röntgenhoitokone oli käytännössä tällainen laite, millä annettiin syöpäsäteilyhoitoa. Ja itse asiassa siinä oli semmoinen pieni ongelma, että se laite, mikä antaa niitä säteilypulsseja, ja se laite, mikä ohjaa sitä toista päätä, eivät kommunikoineet kunnolla keskenään. Ne ei siis osanneet, ne ei osanneet keskustella hyvin. Ne ymmärti toisiaan, ne pystyvät vaihtamaan informaatiota. Pääosin laite toimii ihan hyvin, mutta välillä järjestelmässä tuli bukeja, käpyjä sinne toimintaan, signaali hävisi matkalla tai jotain asiaa ei voitu toteuttaa, koska toinen laite oli vielä tekemässä jotain muuta, synkronointihäiriöitä, niin 6 potilasta kuoli. Pelkästään sen takia, että rauta, joka ohjaa rautaa, tai oikeastaan se softa, joka on raudassa, joka ohjaa toista rautaa, ei osannut ohjata sitä laitetta oikein. Vastaavasti Euroopan avaruusjärjestö ESAn Ariane 5 raketti. Ensimmäinen testilaukaisu oikealla, tai oikeastaan ei se enää testilaukaisu ollut, koska siinä oli oikea payload kyydissä. Se matkaan lähtö muuttui 7 miljardin dollarin ilotulitusraketiksi. Miksi? Koska Ariane 5 rakettiin oli otettu valmiita komponentteja Ariane 4 raketista. Mikä on sinällään ihan fiksu asia, koska nelonen oli toiminut siihen asti ihan täysin ongelmitta. Se tehoiti hommansa, se kasattiin, siinä laitettiin päähän matkalaukku tai mitä sinne laitettiin sisälle, painetaan nappia ja se, mitä ikinä sinne raketikärki oli pistetty, oli kiertoradalla. Ikävä kyllä se nelonen ei ollut kauhean iso, jota tarvittiin suurempi kokoinen laite, että saadaan isompia satelliitteja ja päätettiin tehdä Ariane 5. No, ongelma tässä oli se, että ensimmäisen laukaisun yhteydessä Ariane 5 oma ohjaustietokone tai oikeastaan se gyroskooppitietokone, mikä huolehti siitä, että se raketti lentää suoraan, otti ja sammui. No, se johti siihen, että Ariane 4 varajärjestelmä ryhtyi ohjaamaan sitä rakettia, mikä oli tietysti muuten ihan kiva juttu, paitsi että Ariane 4 raketin ohjausjärjestelmä käytti eri mittaista desimaalilukua kuin Ariane 5 järjestelmä, joka johti sitten siihen, että se raketti koitti tehdä käsijarrukäännöksen ilmakehässä, koska se laite luuli olevansa lentämässä väärinpäin avaruuteen. No, se ei välttämättä ole hyvä asia liikkeelle lähtevälle kantoraketille, joten se homma meni vihkoon aika komealla tavalla, 7 miljardin dollarin kustannukset. Ja se, miten tämä ongelma selvitettiin, että mitä oikeasti tapahtui, koska vika ei löytynyt mistään, se ratkaistiin siten, että se koko systeemi mallinnettiin tilakoneena, sekvenssikaavioina, järjestelmänä, ja sen jälkeen sieltä ruvettiin etsimään systemaattisia virheitä. Kaikki toimi paperilla ihan oikein, mutta sitten kun sitä ruvettiin mallintamaan, mietittiin miten ja minkälaisia viestejä ne laitteet lähettää toisilleen, niin tämmöinen pieni ongelma löytyi. Vastaavasti samantyylinen ongelma oli ensimmäisen sukupolven Pentium-suorittimissa 90-luvun alkupuolella. Niihin oli päässyt sisään semmoinen ikävän puoleinen ongelma, että ne ei osannut laskea oikein kuin muistaakseni 4-5 desimaalin tarkkuudella. Niissä oli semmoinen liukuluku ylivuoto-ongelma, että ne aiheutti viimeistään kahdeksannessa merkittävässä desimaalissa virheen. No, tietysti meidän perus
kursseilla, matikan kursseilla, no eihän siellä edes numeroilla lasketa. Meillä on pelkkiä kirjaimia ja siitä huolimatta vastaus on 3. Se on jonkin verran mysteeri välillä minullekin, mutta joka tapauksessa minä en ole matemaatikko, mä oon ohjelmistotekniikan ihminen. Anyway, niin kaikki ensimmäisen sukupolven ensimmäiset Pentiumit meni roskikseen. Sen takia, koska sitä systeemiä ei ollut suunniteltu tarpeeksi tarkkaan, se laite, mikä rakennettiin, pyöristi liukulukuja väärin. Voitte kuolevilta sitten kysyä, että minkä takia liukulukujen laskemisessa on ongelmia. Se liittyy binäärijärjestelmä ja kymmenlukujärjestelmä välisiin muunto-ongelmiin. Mutta anyway, se ei ole relevanttia, vaan se, että myös Intel onnistui tyrimään massiivisesti oman liiketoimintansa sen takia, koska asioita ei suunniteltu kunnolla. No tietysti nämä esimerkit on enempi tai vähempi mielenkiintoisia. Hauskoina niitä ei voi pitää, koska ihmisiä on kuollut. Mutta jos ajatellaan sitten tällaisia moderneja tämän hetken albatrossiprojekteja, jotka kanssa enempi tai vähempi on sekasi sen takia, koska asioita ei ole suunniteltu, mallinnettu eikä mietitty riittävän tarkasti. No, tämä ei ehkä ole ihan niinkään ohjelmistotekniikkaa, mutta se, minkä tässä näette, on maailman kallein lentokenttä. Semminkin, koska sieltä ei ole koskaan noussut ensimmäistäkään lentokonetta. Se on saksalaisten oma Olkiluoto 3-hanke, eli käytännössä Berliinin Brandenburgin lentoasema. Sitä on tehty 13 vuotta, ja siinä on löydetty erilaisia suunnittelujärjestelmävikoja kaiken kaikkiaan 9,4 miljardia euroa edestä. Lähtökohtaisesti ongelmana on jo se, että se on suunniteltu täysin väärin se kenttä. Väärän tyyppisille lentokoneille, väärän tyyppisille matkustajille ja mikä kaikista ämmentävintä myös väärän tyyppisille automaatiojärjestelmille. Kun tuota laitosta auditoitiin, selviteltiin paljon sen korjaaminen maksaa, niin ylipäänsä kentältä löytyy yli 20 000 erilaista virhettä, jotka pitää korjata ennen kuin siltä kentältä saa ensimmäinenkään lentokone nousta. Ja kaikista isoimmat ongelmat useimmiten liittyy automaatio- ja tietoverkkojärjestelmiin siihen, miten eri rakennuksissa eri laitteet ei kommunikoi oikein keskenään. Jos sulla on rakennus, missä syttyy tulipalo, sulla pitää tietysti olla systeemi, joka laukaisee sammutustoimenpiteet, sulkee ilmastoinnin, sulkee hälytysalueelta sähköt. Aika lailla yksinkertaisia asioita. Mutta jostain syystä täällä se ei ole onnistunut, koska järjestelmät ei osaa jutella keskenään. Meidän näkökulmasta tietenkin ihan selkeä asia, mikä olisi pitänyt miettiä, mikä olisi pitänyt suunnitella, mutta jälkikäteen sanottuna se nyt on tietysti vähän buuaamista ruveta tämmöisistä asioista huomauttamaan. No joka tapauksessa kenttä on ehkä valmis 2021. Eli sitä rakennetaan ja korjataan ja korjataan ja korjataan vain ja ainoastaan sen takia, että sitä kokonaisuutta ei suunniteltu tarpeeksi tarkkaan tai vaatimuksia, käyttöjä, tarpeita, muita ei suunniteltu riittävällä tarkkuudella tai vähintäänkin ei otettu minkäänlaista varautumista suunnitteluvaiheessa siihen, että se lentokonetyyppi, jota tästä kentältä operoidaan, ei välttämättä ole se, mitä siinä käytetään sitten, kun se valmistuu. Tämä kenttä suunniteltiin nimittäin vain ja ainoastaan massiivisille kaksikerroksisille Super Boeingeille ja Airbusin jättiläiskoneille, joissa oli semmoinen pienoinen ongelma, että niitä ei oikeastaan kukaan ottanut matkustajaliikennekäyttöön. Ne on niin massiivisia koneita, että on ainoastaan muutamia lentoyhteyksiä ylipäänsä koko maapallolla, jossa semmoinen konetyyppi on ehdottomasti kaikista tuottoisia ja kannattavin laite. Ja Euroopassa sellaisia välejä ei ole juuri lainkaan, koska paikat on lähellä toisiaan, meillä on junayhteydet ja sen lisäksi pieniä koneita, jotka lentää tunnin kahden välein, on paljon näppärämpi käyttää, koska silloin sitä yhtä massiivista konetta ei tarvitse odottaa. No joka tapauksessa tätähän ei tietenkään ajateltu, koska saksalaiset halusivat hienon kentän, mistä operoi ainoastaan supermatkustajakoneita, ottamatta ollenkaan huomioon sitä,
että se supermatkustajakone ei välttämättä ole se konetyyppi, mitä heidän asiakkaansa, eli lentoyhtiöt, tulisi käyttämään. No tietysti, kun meillä on tässä nyt ranskalaisia, saksalaisia ja amerikkalaisia organisaatioita mollattu siitä, että he eivät ymmärrä ohjelmistosuunnittelun tai projektihallinnon perusteita, niin on kai meidän totuuden nimissä pakko ottaa vielä yksi kotimainen esimerkki tähän mukaan. Eli Olkiluoto 3, joka on siis Suomen Olkiluoto 3. Täysin naurettava mittakaavan saanut sekoilu. 14 vuotta rakennettu, 10 vuotta myöhässä valmistuva laitos, jonka tuottamalla sähköllä ei ole tähän mennessä saatu vielä yhtäkään hehkulamppua palaamaan. Arvo 5,5–8,5 miljardia ja riippuen siitä, kenen rahoista puhutaan. No minulle on vakuutettu, että se on käynnistymässä ensi kesänä. Osittain senkin takia, koska meidän yliopiston sähkötekniikan puolella, konetekniikan puolella ihmiset on ollut ratkomassa tähän systeemiin ja järjestelmään liittyviä ongelmia. Mutta joka tapauksessa jälleen kerran ongelmat on ollut laadun tarkkailussa, projektihallinnassa ja automaatiojärjestelmien toiminnassa. No, projektihallinnassa, automaatiojärjestelmien toiminnassa ja laadun tarkkailussa. Eli käytännössä täsmälleen niitä samoja asioita, mitä me tälläkin kurssilla käydään läpi, mutta tällä kertaa ainoastaan ohjelmistotekniikan näkökulmasta. Eli vaikka te nyt todennäköisesti ette ensimmäisessä työpaikassanne koodarina, testaajana, suunnittelijana, mitä ikinä te sitten teettekään, välttämättä päädy käyttämään näitä työvälineitä tai miettimään jotain laadunhallinnallisia näkökulmia tai sertifikaatteja tai toiminnallisia auditointeja, niin joka tapauksessa näitä vielä tälläkin hetkellä tarvitaan. Ja itse asiassa, jos niitä ei osata tai ymmärretä hyödyntää, niin siitä tulee hyvin, hyvin nopeasti hyvin kallis hintalappu. Meillä on nimittäin tosiaan Merkur-avaruusohjelma maksaisi nykyrahassa 2,2 miljardia dollaria. Eli käytännössä sillä rahalla, mitä me ollaan upotettu yhden ydinvoimalan yhteen reaktoriin tähän mennessä, me oltaisiin 2, 3, ehkä 4 kertaakin tehty tyhjästä kantoraketti, joka pistää ihmisen kiertoradalle ja pystyy palaamaan sieltä ilman, että se tulee lujaa tonttiin. Eli käytännössä on projekti, minkä piti olla ihan simppeli, yksinkertainen, rakennetaan yksi reaktoriyksikkö lisää ydinvoimalaa. Muuttui sen kokoiseksi projektiksi, että se käytännössä alkaa olemaan jo avaruusohjelmien mittakaavassa. No kuuhun me ei kuitenkaan päästä. Apollo-ohjelma maksaa 200 miljardia. Eli käytännössä, jos me vielä yksi 100 vuotta rakennellaan tätä ydinvoimalaa, niin siinä vaiheessa me voidaan puhua jo 6 irtokunnasta, joka oltaisiin saatu tuo sama putiikin hinnalla. No anyway, se mitä mä tällä alustuksella tai kommentilla halusin enimpi tai vähempi sanoa on se, että mallinnuksesta, suunnittelusta ja siitä, että ymmärretään mitä me ollaan tekemässä, mitä me tarvitaan, minkälaisia komponentteja siinä systeemissä on, mitä toimijoita, alijärjestelmiä, automaatiojärjestelmiä, rajapintoja, eri komponenttien välisiä keskusteluyhteyksiä meidän siinä kokonaisuudessa tulee olemaan. Niiden ymmärtäminen on erittäin tärkeää. Ja vaikka te nyt ette tekisi ydinvoimalla reaktoria tai Saksaan lentokenttää tai röntgenkoneita tai kantoraketteja tai mitä tahansa muutakaan, niin te todennäköisesti tulette jossain vaiheessa viimeistään kolmantena, neljäntenä projektinanne ehkä tekemään jotain, mikä käsittelee asiakastietoja tai rahaa tai ylipäänsä ottaa yhteyttä johonkin toiseen järjestelmään. Hakee sieltä informaatiota, te teette sillä jotain, ja sen jälkeen se dumppaa sen datan takaisin sinne tallennettavaksi. Periaatteessa nämä automaatiojärjestelmien kommunikointiongelmat, kantoraketin komponenttien ja moduulien väliset kommunikointiongelmat, teidän verkkokauppasysteemin, kivarastokirjanpito- tai laskutussysteemin ja pankkiyhteyden ongelmat, ne on kaikki ihan samanlaisia. Siinä ei ole mitään magiikkaa tai minkäänlaista eroa sen välillä, mitä
mitkä komponentit keskenään kommunikoi tai mitä siellä laitteessa menee sisällä. Se on sähkösignaalia tai jonkinlaisia komentoja, joilla ne laitteet ohjaa toisiaan ja kyselee toisiltaan informaatiota. Se, että onnistutteko sitten tekemään sillä 100 laskun vai 100 miljardin laskun, riittyy sitten siitä, minkälaista hanketta te olette pyörittämässä. Mutta joka tapauksessa, toisin kuin monissa muissa paikoissa tai monilla muilla aloilla, niin nämä periaatteessa komponenttien ja järjestelmien välinen kommunikaatio tapahtuu aina samalla tavalla. Eli tässä vaiheessa, kun me puhutaan sekvenssikaavioista, niin me ollaan enempi tai vähempi menossa jo näistä analyyttisestä arkkitehtuurista, eli siitä, miten meidän ideaalinen järjestelmä toimii, siihen, miten se meidän varsinaisen järjestelmän olisi tarkoitus toimia. Eli mitkä moduulit, laitteet, komponentit, järjestelmät keskustelee keskenään ja minkälaista tietoa ne vaihtaa keskenään. Se on hyvinkin voi olla hyvinkin matalan tason informaatiota, esimerkiksi jopa jotain datagrammirakenteita. Mitä kaikkea sulla pitää jossain JSON-objektissa olla? Tai vastaavasti, miten monta tavua jossakin kättelykutsussa pitää olla, muuta vastaavaa. Toisaalta se voi olla myös korkeatason mallinnusta, lähinnä siitä, että miten esimerkiksi tai mitä tietoa järjestelmän eri osat vaihtaa keskenään, ohjelmoija sitten toteuttaa se parhaaksi katsomallaan tavalla. Silloin me ollaan ehkä enempi vielä tuolla analyyttisen arkkitehtuurin puolella, ja se on ehkä toden realistisemmin se puoli, millä me tässä kurssilla pysytään. Mutta käytännössä vastaavia kaavioita, sekvenssikaavioita, voidaan käyttää myös ihan vakavamielisen ja hyvin tarkkaan teknisesti speksatun kahden eri järjestelmän viestinnän mallintamiseen ja toteuttamiseen. Siitähän se itse asiassa koko sekvenssikaavio on lähtenyt. Eli käytännössä sekvenssikaavio on interaktiokaavio, eli se kuvaa käytännössä sitä, miten eri systeemit kommunikoi keskenään. Se on näin halutessamme yksi ehkä teknisimpiä kaaviotyyppejä, mitä me tällä kurssilla tullaan käsittelemään. Te ette tietenkään nyt ensimmäisen vuoden opiskelijoina vielä tule mitään TCP/IP-protokollia tai muita vastaavia järjestelmien välisiä kättelyjä sinne kirjoittelemaan, mutta käytännössä, jos me haluttaisiin, niin me voitaisiin sillekin tarkkuudella asioita kuvata. Tietysti, jos me ylipäänsä vaan puhutaan siitä, että mitä tapahtuu, niin me voidaan puhua myös käyttäytymisestä. Ja sen takia tuo aktiviteetti- ja tilakonekaavio on kanssa vähän niin kuin sort of ympyröitynä. Niistä puhutaan nyt ehkä enempi ensi viikolla, mutta ne käytännössä liittyy tähän samaan asiaan, koska se, mitä me halutaan kuvata, on nimenomaan se, mitä siinä systeemissä tapahtuu, kun me tehdään asioita. Eli käytännössä koko tapahtumasekvenssikaavio, tai oikeastaan tapahtumasekvenssit, hän lähtee siitä ajatuksesta, että jos me mallinnetaan jotain korkealla tasolla tai ylipäänsä, niin asiat tapahtuu ketjuina järjestyksessä. Esimerkkinä tähän nyt on aikaisemmilta vuosilta otettu, että aivot huomaa verensokerin laskun, silloin pitäisi ruveta syömään, jotain tulee signaali, käyt syömässä, verensokeri nousee, tulee tietoa, että okei, riittää, ja sen jälkeen asiat taas kunnossa. Ajat ylinopeutta, otat itsestäsi kivan potrettikuvan tuohon tienvärsikameraan, saat sakot, vaija maksaa laskun, tai no, kuka sen ikinä maksaakaan. Poliisille tulee informaatio, että se lasku on kuitattu, tai sakkomaksu on kuitattu, ja kaikki asiat on hyvin ja kivasti. Paitsi jos ajat 2 kertaa uudestaan kameraan 3 kuukauden sisällä, niin sen jälkeen pääset ostamaan bussikorttia, mutta se nyt on sitten taas toinen asia. Käytännössä kaikki tapahtuu siis enempi tai vähempi järjestyksessä, jossain loogisessa järjestyksessä. Ja samalla tavallahan asiat tietysti tapahtuu myös ohjelmistoissa. Eli meillä on luokkakaavioiden pohjalta tiedämme, että meillä on olioita, tai meillä on komponentteja, moduuleja siinä systeemissä, jotka vaihtaa viestejä keskenään. Jos me halutaan, että jotain tapahtuu, niin esimerkiksi käyttäjä painaa nappia X,
niin se aiheuttaa sen, että käyttöliittymästä lähtee signaali jonnekin, mikä purkaa ja määrittelee, että mitä se käyttäjä oikein tahto, toteuttaa ne asiat, hakee tietokannasta tai jostain netistä, Googlesta, mistä ikinä hakeekaan. Sen informaation palauttaa sen, jonka jälkeen se palauttaa sen sille niin kuin verkkomoduulille, joka palauttaa sen käyttöliittymälle tai sille osalle, joka piirtää, niin näyttää käyttäjälle asioita, ja se näyttää sen lopputuloksen. Käyttäjä tekee sen jälkeen jotain muuta. Eli käytännössä tästä johtuen tapahtumilla tai tapahtumasekvenssikaavioilla voidaan hyvin kuvata abstrakteja asioita tai moduulien välisiä asioita. Niillä ei varsinaisesti ole mitään väliä. Eli käytännössä tuossa on enempi tai vähempi sekvenssikaavio. Sitä nyt jossain suomenkielisessä kirjallisuudessa kutsutaan tapahtumasekvensseiksi, mutta käytännössä sekvenssikaavio, tapahtumasekvenssikaavio, ne on toistensa synonyymejä. UML-puolella sitä kutsutaan pelkästään sekvenssikaavio, sen takia minäkin olen käyttänyt siitä tuota lyhyempää muotoa. Eli käytännössä sekvenssikaavio on hyvin simppeli kaaviotyyppi. Täällä ylhäällä meillä on kaikki ne komponentit tai moduulit tai asiat, jotka liittyy yhteen tapahtumaketjuun. Aika etenee ylhäältä alaspäin ja nämä nuolet ja niiden yläpuolella olevat tekstit kuvaa enempi tai vähempi sitä, mitkä asiat kommunikoi keskenään ja mitä informaatiota siihen eri palikkaan laitetaan. Käytännössä tässä esimerkkinä nyt on käytetty tuota diplomityön tekemistä ja käytännössä sitä, että työ aloitetaan ja se saadaan hyväksytyksi. Käytännössä tällä tämä enempi tai vähempi kuvaa ainoastaan hyvin abstraktia asiaa nyt tällä kertaa, mutta siinä on käytännössä opiskelija, ohjaava professori, työpaikan ohjaaja ja osastoneuvosto, tai no tiedekuntaneuvosto, tätä nykyään, jotka vaihtaa informaatiota keskenään pääsääntöisesti nyt lomakkeella tai jollain sähköpostilla tai muuten, mutta käytännössä tämän tapahtuman lopputuloksena tuo opiskelija saa siis toisin sanoen tuon diplomityönsä hyväksytyksi. Ja käytännössä nuo sivulla olevat laatikot, niin kuin nyt aina useimmiten näissä kaavioissa löytyy, kuvaa kommentteja, eli siinä nyt on vaan lähinnä kerrottu, mitä työssä tapahtuu. Sen lisäksi meillä on jotain ehtoja, huomioita, milloin tämä viesti voi lähteä. Ja tämä elämänlanka, mikä tässä näiden alapuolella menee, kuvaa sitä, että milloin se organisaatio on tässä kokonaisuudessa olemassa. Tietokonesysteemien puolella se elämänlanka saattaa välillä joiltain moduulien osalta katketa. Esimerkiksi jos me vaihdetaan informaatiota jonkun palvelimen tai muun systeemin välillä kanssa, niin tämä yhteys tai lanka saattaa katketa jo pelkästään sen takia, että me ei tarvita sitä tiettyä komponenttia sillä välillä. Me pyydetään pilvestä, me pyydetään palvelimelta, me pyydetään toisaalta päätelaitteelta jotain informaatiota. Se palauttaa sen informaation meille ja sen jälkeen sen systeemin ei enää tarvitse kuunnella sitä, että mitä me halutaan jatkossa tehdä. Sen takia tuo elämänlanka erityisesti tietotekniikan ja tietoliikennetekniikan jutuissa saattaa välillä katkeilla. No käytännössä tapahtumasekvenssien tekemiseenkin on hyvin yksinkertaiset ohjeet. Eli kuten siinä luokkakaavionkin tekemisessä, ajatuksena oli se, että aloitetaan sillä, että tunnistetaan toimijat, mitä ominaisuuksia niillä voisi olla, mitä ominaisuuksia, mitä arvoja, mitä muuttujia, mitä informaatiota ne voisi pitää sisällään, miten ne liittyy toisiinsa. Niin tässäkin tapauksessa otetaan ne samat oliot, tai mieluiten mielellään samat oliot. Mähän olen varmaankin sanonut, että UML:hän alun perin suunniteltiin visuaalisen ohjelmoinnin kieleksi. Eli käytännössä UML-oppikirjasta, jos te luette, niin nämä oliot, jotka näissä sekvenssikaavioissa vaihtaa informaatiota keskenään, on itse asiassa tarkoitus olla samoja olioita kuin ne oliot, jotka niissä teidän luokkakaavioissa löytyy. Ja tämä sekvenssikaavio enempi tai vähempi määrittelee sen, että mitä siitä niiden luokkien välisessä viivassa tapahtuu aina silloin, kun joku metodi käynnistetään tai jotain halutaan tehdä.
Eli käytännössä aina pitää vähän pitää tämmöinen yksityiskohtaisempi kuva, selitys sille, miten ne viestit vaan, mitä ne viestit on, miten ne järjestelmät kommunikoi keskenään. No joka tapauksessa meidän pitää varmasti tunnistaa se, että mitä ne viestit on, mitkä kaikki komponentit liittyy tähän keskusteluun. Mikä se niiden asioiden järjestys on? Pitääkö siinä olla jotain vaihtoehtoisia toiminnallisuuksia? Voiko asioita peruuttaa? Esimerkiksi palvelin tai server client -systeemeissä on hirvittävän tärkeä määritellä se protokolla, että mitkä on oikeita viestejä tai mikä on se järjestys, missä joku informaatio toimitetaan. Koska esimerkiksi tietoverkko voi pätkiä, voi olla kuuluvuusongelmia. Kun me käytetään langatonta verkkoa, niin me ei voida ikinä esimerkiksi luottaa siihen, että viesti ylipäänsä menee minnekään. Eli miten asiakaslaite tunnistautuu palvelimelle, miten ne varmistaa, että ne saavat toisiltaan informaatiota, esimerkiksi kuitataanko jotain viestejä, muuta vastaavaa. Se menee hyvin teknisiin asioihin hyvin nopeasti, sen takia meillä on tietoliikennetekniikan kursseja, että siellä tästä asiasta puhutaan enemmän. Mutta käytännössä siinä vaiheessa, kun te teette nimenomaan ohjelmointityötä, niin tämä viestien looginen järjestys ja se, että mitkä osat kommunikoi keskenään, on itse asiassa kohtuullisen hyvä speksata jo aikaisessa vaiheessa. Ja ylipäänsä, kun me tehdään jotain järjestelmää, niin millä tasolla me halutaan asioita mallintaa? Halutaanko me lukita joku tietty vastaus aikaisessa vaiheessa vai ylipäänsä mallintaa asioita tarkkuudella, että me nyt suunnilleen ymmärretään, mitkä jutut kommunikoi keskenään? Kuten aikaisemmalta luennolta saatatte muistaa, niin mitä aikaisemmin me saadaan joku virhe kiinni, niin se halvempaa sen korjaaminen on. Toisinpäin taas, jos me loppuvaiheessa projektia huomataan, että joku juttu on pielessä, sen korjaaminen saattaa olla hyvinkin työlästä. Eli ylipäänsä ohjelmistokehityksessä, jos meillä on virheellistä dokumentaatiota tai virheellisiä suunnitelmia, niin se on hirvittävän paljon huonompi juttu kuin se, että meillä yksinkertaisesti ei ole mitään suunnitelmaa. Se on vähän niin kuin kartta. Jos kartta on virheellinen, niin siitä on hirvittävän paljon enempi haittaa, kun siitä tiedostaa, että meillä ei ole karttaa. Koska yksinkertaisesti, jos me ollaan eksytty metsään, me koitetaan etsiä jotain hyödyllisiä kiintopisteitä tai jotain, mistä me suunnilleen tiedetään, mihin me ollaan menossa. Mutta jos meillä on informaatiota, joka on virheellistä, niin me varmasti kävellään väärään suuntaan tai tehdään asioita väärin, joka sitten taas maksaa rahaa ja yhtäkkiä huomataankin, että meillä on taas yksi Olkiluoto 3 -hanke käsissä. No joka tapauksessa sekvenssikaavio ei välttämättä ole kauhean monimutkainen, jos me tehdään ihan vain yleisen tason mallinnusta. Tässä esimerkissä meillä on esimerkiksi kaksi hyvin simppeliä toimintoa. Tämä on enempi tai vähempi laajennus sille, mitä te olette varmastikin nähneet jo noissa käyttötapauskaavioissa. Meillä on lippupalvelu, jota ei ole speksattu sen tarkemmin kuin että se on olemassa. Ja meillä on yksi aktori, käyttäjä. Meillä on käyttäjä, joka ensinnäkin haluaa kysyä lippua esiintyjäpäivämäärä merkitsevinä asioina. Ja sieltä tulee vastauksena hinta, sitten hyväksytään viesti ja lippupalvelu lähettää lipun. Vastaavasti, jos hinta on liikaa, niin tulee ilmoitus, että peruuta, jolloin tämä koko transaktio jää toteutumatta. Eli kyseessä ei ole mikään hirvittävän monimutkainen asia, mutta ainoastaan se, mikä tässä nyt on tärkeää huomata, on se, että missä järjestyksessä nämä viestit menee, mitä informaatiota näiden systeemien pitää keskenään vaihtaa. Ja esimerkiksi vaikka tässä ensimmäisessä tapauksessa, niin jos me ollaan tekemässä tätä lippupalvelua, niin me tiedetään jo tästä sellaisia yksityiskohtia, että lipun varaus tapahtuu vasta tässä vaiheessa. Eli tuossa kohtaa me kommentoidaan asioita. Todennäköisesti se tarkoittaisi myös sitä, että tässä kohtaa, kun asiakkaalta tulee hyväksymisviesti tuohon, niin me käynnistetään semmoinen alijärjestelmä, joka laskuttaa sen lipun. Ja vasta sen jälkeen, kun se lippu on laskutettu, me lähetetään se asiakkaalle.
ja että ylipäänsä asiakkaan pitää hyväksyä asioita, tai vaihtoehtoisesti asiakas voi hyväksyä tai perua koko tapahtuman tällä hetkellä. Se tarkoittaa sitä, että tähän pisteeseen asti me ollaan varauduttu siihen, että asiakas vaan häviää jonnekin. Eli toisin sanoen, tähän pisteeseen asti meillä on ainoastaan sellaista sessiodataa, jota ei loppujen lopuksi tallenneta minnekään tai joka ei varsinaisesti lukitse tietokannasta tai tiedoista pysyvästi mitään. Jos meillä on vaikkapa kiinteä määrä istumapaikkoja, kuten tässä salissa on, niin jos me jokaiselle opiskelijalle, joka käy katsomassa, että mitä tässä salissa on tähän aikaan aamusta, varataan automaattisesti istumapaikka, niin se hyvin äkkiä tarkoittaa sitä, että kaikki, että täällä sali on puolillaan tai lähes tyhjillään, koska kaikki paikat on olevinaan varattu, mutta niitä ei kuitenkaan ole, niitä lippuja tai niitä paikanvarauksia ei ole lunastettu. Vastaavasti konsertitapauksessa, jos me tuossa kohtaa lukitaan jotain, niin meidän pitää joko odottaa joku puoli tuntia, kuten VR-systeemi tekee, tai yksinkertaisesti vaan lähteä siitä liikkeelle, että vasta siinä kohtaa, kun maksuyhteys laukeaa, eli käytännössä käyttäjä hyväksyy ehdot, niin me aloitetaan se varsinainen varausvaihe. Nämä on näitä varsinkin verkkopalveluja tapauksessa, missä meillä on monia samanaikaisia käyttäjiä ja useita ja joissain tapauksissa jopa useita keskenään kilpailevia käyttäjiä. Tiedätte varmasti kaikki Ticketmasterin ja muiden lippupalveluiden järjestelmät, joissa kun on riittävän kovaniminen artisti, niin liput myydään 5 minuutissa loppuun. Tai vaikkapa Lutin oma Highway-ohjelma, jossa käsittääkseni kertaakaan, kun sitä on tehty 5 minuuttia ilmoittautumisajan alkamisen jälkeen, yhtäkään paikkaa ei enää ollut saatavilla. Eli jos me tehdään järjestelmää, jossa meillä on mahdollisuus olla 1000 yhtäaikaista käyttäjää kilpailemassa 100 saatavilla olevasta varauksesta, niin tämä, että missä kohtaa tapahtuu kommitti ja miten me esimerkiksi varmistetaan se, että jokainen, joka on maksanut lipun, saa sen lipun, mutta että jokainen lippu on varmasti myyty eikä vain jäänyt limpoon, on niin kuin teknisiä asioita, joita tällaisilla systeemeillä mallinnetaan ja selvitetään. Mutta yksinkertaisimmillaan tosiaan tämä koko järjestelmä on ainoastaan sitä, että piirrellään viivoja eri asioiden välillä, että missä järjestyksessä viestintä tapahtuu, mitä informaatiota eri komponentit ja moduulit vaihtaa. Jos me laajennetaan tätä esimerkkiä vähäsen, niin me voidaan jakaa se lippupalvelu siten, että meillä on esimerkiksi käyttöliittymä, tietokanta ja tulostin erikseen. Eli nyt se varsinainen lippupalvelu on korvattu 3 moduulilla, jotka keskustelee keskenään. Ja käyttäjä tekee jotain, tai kysyy lippua, jonka jälkeen järjestelmä tekee sisäisesti asioita. Käyttäjä saa tässä kohtaa mahdollisuuden kommentoida. Ja kun käyttäjä alkaa hyväksyä ehdot, niin se ensinnäkin varaa tietokannasta sen paikan tälle käyttäjälle. Ja vaikka sitä nyt ei tässä eksplisiittisesti mainita, niin todennäköisesti kun tietokanta kuittaa, että varaus on tallennettu, niin se lähtee tulostimelle se lippu. Käytännössä tässä on mielenkiintoinen ongelma sen takia, koska jos me haluttaisiin olla oikein pedantteja, niin tässähän nimenomaan tietokanta ei kuittaa, että tallennus tai datan lisääminen on ylipäänsä tapahtunut. Eli jos tuossa kohtaa on verkkokatkos, että tietokantaan dumpataan jotain, mutta sitä ei kuitata, ja asiakkaalle tulostetaan lippu huolimatta siitä, mitä tietokanta sanoo, niin se tietysti tarkoittaa sitä, että jos meillä on oikein huono nettiyhteys tai huonolaatuinen palvelin tai palveluverkko tai muuta vastaavaa, niin meillä voi olla ongelma, missä meillä on merkittävästi enempi tulostettuja lippuja kuin tietokannassa olevia varauksia. Ja käytännössä tämä on enempi tai vähempi yksinkertaistettu esimerkki siitä, miten esimerkiksi se kantorakettiin liittyvä ongelma saatiin kiinni. Eli kun ruvettiin viestiprotokollia käymään läpi, sieltä löytyi ongelmia. Ja viimeistään siinä vaiheessa, kun huomattiin, että tämä protokolla vaihtui käyttämään Ariane 4 järjestelmän koordinaattitietoja,
niin huomattiin, että helvetti, sehän ei ole ollenkaan samanlainen datagrammi kuin se, mitä vitonen käyttää. Eli käytännössä, okei, no, tämä on hyvin idealistinen esimerkki, mutta käytännössä antaa teille kuitenkin jonkunlaisen kuvan siitä, minkälaisia juttuja näillä sekvenssikaavioilla pystytään mallintamaan. Jos me haluttaisiin olla ehdottoman varmoja, että maailmassa ei ole yhtäkään ylimääräistä lippua tähän esitykseen, niin tuohon kohtaan pitäisi lisätä silloin vielä tarkastus- tai kuittausviesti. Ja tämän UI:n tai systeemin, joka näitä lipunvarausta pyörittää, pitäisi tuossa kohtaa odottaa sitä, että se systeemi vahvistaa kirjoituksen tapahtuneen ja tietokannan sisältävän tämän session ID-informaation. Okei, no tuossa nyt vielä toiseen kertaan tuo esimerkki, mitä me aluksi tuossa käsiteltiin. Eli käytännössä tässä tapauksessa toiminta on vähän ylemmällä tasolla. Käytännössä voidaan puhua myös liiketoimintaprosessin mallinnuksesta siinä tapauksessa, jos me mallinnetaan tämmöisiä hyvin korkean abstraktia asioita. Se liittyy siihen aktiviteettikaavioihin ja siihen, että mallinnetaan, miten organisaatiossa tai projektissa jonkun asia pitäisi tapahtua. Jos meillä ei ole mekaanista tai teknistä järjestelmää, kuten esimerkiksi tuossa lipunvaraussysteemin tapauksessa oli, niin siinä tapauksessa, jos me mallinnetaan yleisellä tasolla juttuja, kuten opiskelija, professori, ohjaaja, osastoneuvosto tai joku laskutus, logistiikka, lähetti tällaisella tasolla asioita, erityisesti sitten noiden tilakaavioiden ja noiden toimintakaavioiden kanssa, niin me voidaan puhua myös liiketoimintaprosessin mallintamisesta. Joissain tapauksissa, ikävä kyllä, englanninkielinen materiaali, kun puhutaan prosessmodelingista tällä tasolla, olettaa, että te haluatte puhua business-prosessmodelingista. Se on vähän eri asia, mutta käytännössä, jos me halutaan mallintaa sitä, miten organisaatio toimii, niin se tapahtuu myös, voidaan myös tehdä näillä sekvenssikaavioilla. Ymmärtäkää vaan se ero, että kun me puhutaan sekvenssikaavioista UML- tai ohjelmistotekniikan näkökulmasta, me todennäköisesti puhutaan, tai useimmiten ainakin halutaan puhua, nimenomaan siitä teknisestä olioiden, järjestelmien, komponenttien välisestä viestinnästä, siitä, minkälaista informaatiota ne lähettää toisilleen. Mutta joissain tapauksissa voidaan puhua myös liiketoimintaprosessin mallinnuksesta, mikä lähinnä kuvaa sitä, että missä järjestyksessä asioita tapahtuu, esimerkiksi tässä työssä. Tai tässä esimerkissä, miten aiheanomus laitetaan, miten valmista työtä käsitellään, lausunnot, hyväksymiset, niin päin pois. Jos meillä olisi joku yritysesimerkki, niin siinä esimerkiksi voisi olla jotain vastaavaa, kuten että missä vaiheessa, kun asiakas on tilannut jotain ja se tuote on laskutettu, niin mihin se informaatio lähtee seuraavaksi, kuka kuittaa mitäkin. Jos meillä on isompi organisaatio, mikä esimerkiksi rakentaa jotain asiakkaalle, suunniteltuja järjestelmiä, oli se sitten hissi, nosturi, liukuhihna tai ihan mikä tahansa laite, niin se voi sisältää myös asioita, kuten komponenttien tilaamista ja sähkösuunnittelua, tai piirustusten tekemistä, tai sen niin kuin kohdepaikan 3D-mallintamista, muuta vastaavaa. Eli käytännössä nämä tämmöiset sekvenssikaaviot liiketoiminnan tai ylipäänsä liiketoimintaprosessien kaan mallintamisessa ei välttämättä ole täysin triviaaleja. Mutta olisi se teidän käyttötarpeenne sitten prosessin hallinnan tai projektin hallinnan tai ton viestintäprotokollien modulien välisen kommunikaation tasolla, niin sinällään teidän kannalta hyvä asia on se, että te aina voitte käyttää tätä samaa työkalua. No, tässä esimerkissä periaatteessa ei ole mitään erikoista verrattuna näihin aikaisempiin. Tämä on vain toinen esimerkki, jossa halutaan kuvata sitä, että miten esimerkiksi järjestelmän tasolla voidaan levyltä lukea yksittäisiä tavuja tai merkkejä. Käytännössä tuo laiteajuri ja levyohjaaja, koska on jätetty noin avoimeksi, myös no, tiedostojärjestelmä kylläkin, niin tämä voisi tarkoittaa myös minkä tahansa sensorin, anturin, laitteen tai minkä tahansa muun vekottimen
arvojen lukemista, vaikkapa autosta ABS-jarrujen sensorin tarkastamista tai tuulilasista, sitä, että onko kosteusanturin mukaan tuulilasilla vettä, muuta vastaavaa. Eli käytännössä missä järjestyksessä viestit tapahtuu, minkälaisia asioita siellä tehdään. Nämä on nämä kulmasta käännetyt laatikot, on edelleenkin kommentteja, eli niillä selitetään enempi tai vähempi yleisellä tasolla se, että mitä se tekninen viesti oikeastaan ylipäänsä edes tekee. Se, mitä tässä nyt tarkalleen ottaen tapahtuu, tehdään IO-keskeytys ja laitetaan informaatiota liikkeelle. Ei suoranaisesti ole vielä tämän kurssin asiaa, vaan liittyy enempi käyttöjärjestelmät ja systeemiohjelmointikurssiin, joka on muuten toinen kurssi, jota itse pidän ja samaan aikaan käynnissä tämän kanssa, mutta se tulee teille vasta ensi vuonna. Anyway, tästä kuitenkin kannattaa huomata se, että tähän elämänlankaan on lisätty tämmöinen paksumpi pätkä. Käytännössä se kuvaa enempi tai vähempi sitä, että milloin tämä laite on aktiivinen tässä nimenomaisessa tapauksessa. Tietysti eihän meidän levyohjaa voi koskaan olla pois päältä, eihän me nyt voida niin kuin käytännössä kokonaan sammuttaa kiintolevyä tai tiedostojärjestelmää, jos meillä on käynnissä oleva tietokone. Mutta silloin kun tämä paksu viiva on muuttuu tämmöiseksi katkoviivaksi tai ohkaiseksi viivaksi, se tarkoittaa sitä, että tämän systeemin tapauksessa tai tämän tapahtuman tapauksessa tämä järjestelmä ei enää tee mitään. Se ei ehkä ole vielä tässä vaiheessa teille kovin merkityksellistä asiaa, mutta siinä vaiheessa, jos me ruvetaan miettimään jotain esimerkiksi vaikkapa ajoituksia tai miten, minkälaisen vasteaika me halutaan tai miten me saadaan järjestelmä toimimaan synkronisesti tai miten me tehdään keskeytyksiä tai muita laitepuokkauksia tällaisia, siitä voisi olla hyödyllistä informaatiota, mutta tietysti se, kuten saatatte arvata, on hyvin pitkälti tämän kurssin yläpuolella oleva asia. Eli käytännössä tämä aktiivisuusaika määrittelee myös sen, että milloin tämän nimenomaisen komponentin pitää olla saatavilla. Milloin siihen pitää voida ottaa yhteyttä, milloin se tekee nimenomaan tähän tapahtumaan liittyviä asioita. Se ei meinaa mitään muuta. No lopulta, jos ja kun te katsotte netistä esimerkkejä siitä, että mitä nämä sekvenssikaaviot on, niin te tulette löytämään tällaisia erilaisia sekvenssikaavioita, jossa on näitä tämmöisiä yläkulmissa olevia lisähuomioita, loop, ref, alt ja niin kuin muita tekstejä. Jos te katsotte UML 1 olevia kaavioita, niin niissähän mitään tällaisia ei ole. Ne on kaikki ainoastaan yksi looginen ketju tapahtumia, oli se mikä tahansa. Mutta UML 2 on mahdollistettu se, että sen sijaan, että me jouduttaisiin joka hemmetin yksityiskohta tai detaili tai asia kuvaamaan erikseen tai uusiksi, niin me voidaan itse asiassa viitata johonkin toiseen kaavioon, tai me voidaan tehdä haarautumisia, vähän niin kuin if-else-juttuja ohjelmointipuolella, tai me voidaan tehdä luuppaavia asioita, eli toistoja näiden kaavioiden sisälle. Kuten varmasti saatatte myös arvata, niin tämä on melko pitkälti edelle jo sitä visuaalista ohjelmointia, mutta tästä saattaa olla joissain tapauksissa hyötyä, jo pelkästään senkin takia, että nuo sekvenssikaaviot varsinkin matalan tason teknisiä asioita kuvatessa tuppaa olemaan aivan uskomattoman pitkiä. Eli siis jos sen tulostaa paperille, niin se on täältä tässä päässä huonetta katosta lattiaan pitkä se varsinainen kaavio, jos haluaa tulostaa sen jossain sellaisessa muodossa, mikä ei ole muurahaisille tarkoitettu fontti. Eli käytännössä tällaisilla niin kuin viittaus johonkin toiseen use caseen tai että tässä kohtaa kätellään, tässä kohtaa vaihdetaan informaatiota ja tässä kohtaa, kun me tehdään maksusuoritusta, niin nyt tapahtuu näitä asioita. Ja jos käyttäjä painaa, ja jos käyttäjä voi painaa, että hylkää tai keskeytä, niin meillä voi myös olla vaihtoehtoisia reittejä määriteltynä sille, että miten se kokonaisuus toimii. Näitä kannattaa nyt sen verran ymmärtää, että varsinkin siinä vaiheessa, jos ja kun
te näitä sekvenssikaavioita piirrätte teidän käyttötapauksistanne, eli niitä use case-kuvauksia muutatte käyttötapauksiksi, niin teidän kannattaa käyttää myös näitä laajennusjuttuja ihan jo pelkästään sen takia, että niitä kaavioita on, ei tule niin jumalattoman montaa ja teillä on kaikki speksattuna yhteen paikkaan. Don't repeat yourself, eli käytännössä älä turhan päiten kopioi tai monen kertaa kirjoita asiaa, samaa asiaa moneen paikkaan. On varmastikin ohjelmointipuolelta lähtevä tämmöinen periaate tai ajatus, mutta se toimii myös dokumentoinnissa tai tämmöisten kuvausten yhteydessä. Kun te olette kerran johonkin merkannut, miten asia tapahtuu, ja sen jälkeen viittaatte siihen kaavioon tai tapahtumaketjuun tämmöisen referenssilaatikon avulla, niin siinä tapauksessa, niin silloin teidän ei tarvitse muuttaa kuin sitä alkuperäistä, vaikkapa tuon negotiate-sekvenssikaavion sisältöä, ja se korjautuu tai muuttuu samalla kaikkiin muihin kaavioihin. Se teidän tuossa harjoitustyössä, missä te nyt teette muutamia kaavioita, on vielä iso juttu, mutta jos te mallintaisitte tai toteuttaisitte isompaa järjestelmää, missä teillä on useita kymmeniä, jos mahdollisesti jopa satoja käyttötapauksia, niin te luultavammin haluatte piirtää yhden sekvenssikaavion, mikä kuvaa sen, että miten käyttäjä vaikkapa kirjautuu järjestelmään ja laittaa aina systeemi tapahtuman alkuun viittauksen, että tässä kohtaa käyttäjä kirjautuu, kun se, että te kirjoitatte sen saman kaavion aivan joka ikiseen paikkaan. Ei siinä, että jo pelkästään sitä, että määritelmää tehdessä tulisi hulluksi, mutta siinä vaiheessa, kun te viidennen kerran joudutte muuttamaan sitä jonkun bugin takia, niin siinä vaiheessa todennäköisesti alkaa kasetti rakoilemaan jo jonkun verran. No, joka tapauksessa se, mikä näissä sekvenssikaavioissa on keskeistä, on se, että asiat tapahtuu siis aikajärjestyksessä. Tämä on yksi niitä ainoita kaaviotyyppejä UML:ssä, joka ottaa vahvasti kantaa siihen, missä järjestyksessä asiat aina tapahtuu. Eli luokkakaaviohan ei varsinaisesti määrittele mitään muuta kuin yleisellä tasolla sen, minkälaisia olioita, objekteja tai muita komponentteja siinä järjestelmässä on. Joku aktiviteettikaavio kuvaa enempi tai vähempi sitä, että mitkä palikat kommunikoi keskenään. Ja tilakaavio taas on enempi tai vähempi suunniteltu siihen, että jos meillä on matalan tason järjestelmä, niin me pystytään koko ajan tietämään, että mitä viestejä, omin toimintoja se voi missäkin tilassa vastaanottaa ja mitä se systeemi on milläkin hetkellä tekemässä. Jos te olette tietotekniikan pääaineen opiskelijoita tai siis ohjelmistotekniikan pääaineen opiskelijoita, niin tietojen käsittelyn perusteiden kurssilla te tulette käymään tilakoneita läpi ja state diagrammeja läpi tarkemminkin. Se on käytännössä täsmälleen sama asia kuin UML:n ja UML 2:n nämä tilakonekaaviot. No, joka tapauksessa kannattaa myös muistaa se, että koska UML:ssä puhutaan aina käyttötapauksista ja joissain notaatioissa myös käyttötapausta mainit puhutaan skenaariona, niin teidän ei tarvitse kuvata kaikkia maailman eri vaihtoehtoja niillä alt-kuvauksilla tai muilla, vaan kuten käyttötapauksienkin kanssa, se semmoinen happy path, eli silloin kun kaikki asiat toimii ja kaikki sujuu hyvin ja silloin kun asiat toimii niin kuin niiden olisi tarkoitus toimia, sen kuvaaminen useimmiten riittää. Jos meillä on kriittinen järjestelmä, joka siis on sillä tavalla vaativaa, että se saattaa hävittää käyttäjän rahaa tai jotain muuta vastaavaa, niin siinä tapauksessa on varmasti ihan asiallista kuvata myös se, miten virheistä toivutaan. Mutta kun te suunnittelette sekvenssikaavioita tai teette esimerkiksi jotain niin viikkotehtäviä tai harjoitustöiden juttuja, niin keskittykää siihen, että te kuvaatte sen yhden skenaarion, eli yhden tapahtuman tai sen tapahtumaketjun, missä voidaan lähtökohtaisesti olettaa, että maailma on kiva paikka ja kaikki toimii niin kuin Hollywood-elokuvissa. Eli käytännössä älkää ylianalysoiko niitä asioita, kun varsinkaan tällä kurssilla vielä. No,
Tilakoneista ja aktiviteettikaavioista muista puhutaan enempi ensi viikolla samaan ihastuttavaan aikaan muistaakseni. Mutta joka tapauksessa tilakoneiden ajatuksena on se, että siinä enempi tai vähempi mallinnetaan sitä, että miten se joku asia muuttuu tilassa toiseen. Eli käytännössä me ei olla niinkään kiinnostuneita siitä, että missä järjestyksessä tai millä ajalla asiat tapahtuu, vaan siitä, minkälaisia muutoksia pystyy tapahtumaan. No tietysti tässä kohtaa ensimmäinen henkilö sanoo, että käytännössä kiinteästä voi muuttua suoraan höyryksi ja höyrystä suoraan kiinteäksi, kyllä, mutta tässä esimerkki vuoksi veden tiloista on tehty tämmöinen tilakone, eli se alkuhetkellä on nyt nesteenä, se voi muuttua jääksi, höyryksi, se voi jäähtyä takaisin nesteeksi, se voi sulaa takaisin jäästä nesteeksi, niin päin pois. Eli käytännössä tässä on tilakone, minkä avulla me voidaan koko ajan määritellä vedelle joku tila. Ja tietysti plasmahan tästä puuttuu, mutta ei nyt mennä siihenkään sen tarkemmin. Mutta anyway, eli käytännössä tilakoneet toisin kuin sekvenssikaaviot mallintaa sitä, että mistä tilasta mihin tilaan voidaan mennä. Tai mitkä on sallittuja viestejä milläkin hetkellä, mitä missäkin kohtaa voi tapahtua. Eli toisin kuin sekvenssikaaviossa, missä kuvataan vain yksi skenaario ja mitä viestejä vaihdetaan ja mitkä komponentit juttelee keskenään, niin tilakoneen ajatuksena on se, että määritellään enempi tai vähempi se, että mitä laite on tekemässä. Esimerkiksi yksinkertaisen lampun tapauksessa, että palaako siinä yksi polttimo, kaksi polttimoa, kolme polttimoa vai ei ensimmäistäkään polttimoa, tai joku hyvin yksinkertainen radio tai pöytä, soitin, Bluetooth-kaiutin, onko se kytkettynä laitteeseen, tuleeko sille signaalia, eikö sille tule signaalia, äänenvoimakkuutta ylös, alas, niin päin pois. Tällaisten asioiden mallintaminen, eli käytännössä sillä koko ajan voidaan tietää, mitä se laite on tekemässä, minkälaisia syötteitä sen pitäisi ottaa vastaan. No tästähän tietysti sitten fiksumpi keksii, että siitä saadaan myös aika näppärästi otettua kiinni se, että miten se voidaan testata se laite. Se toimiiko kaikki siirtymät paikasta toiseen ja tekeekö se jotain outoa siinä vaiheessa, jos me yritetään tehdä asioita, joita ei sallita. Mutta palataan siihen ensi viikolla. Niin, joka tapauksessa tila- ja aktiviteettikaavioissa lähtökohtaisesti niin enempi tai vähempi puhutaan suunnittelusta. Eli sekvenssikaavioissa puhutaan UML:n puolella ja näissä ohjelmistotekniikan puolella useimmiten todennäköisemmin teknisestä suunnittelusta, siitä oikeasta asiasta, miten asiat tapahtuu. Kun taas tila- ja aktiviteettikaaviot on enempi kuvaavat niin samoja asioita, mitkä komponentit viestii keskenään, minkälaisia asioita ne vaihtaa, mutta se on enempi tällä logiikan yleisen suunnittelun puolella. Tietysti tilakoneilla voidaan määritellä ihan tarkalleen esimerkiksi vaikka jonkun sulautetun järjestelmän toimintaa, mutta useimmiten nämä aktiviteettikaaviot ja tilakaaviot on tarkoitettu myös tämmöisen ylemmän tason suunnittelutyökaluiksi. Siitä voidaan sitten mennä tarkempiin malleihin, niin kuin esimerkiksi luokkakaavioidenkin kanssa. Mutta skipataan tämä osa nyt sen siltä osin, että mietitään näitä juttuja ensi viikolla lisää. No joka tapauksessa, sitten siinä vaiheessa, kun te nyt rupeatte piirtää sekvenssikaavioita, luokkakaaviothan on ollut siitä kivoja, että niitä nyt pystyy periaatteessa piirtämään ihan millä tahansa, vaikka PowerPointilla, jos siltä tuntuu. Mutta viimeistään tässä vaiheessa suosittelen nyt, että kaivatte jonkun piirtotyökalun, oli se sitten DIA, ARCO, UML, Visio tai mikä tahansa muu käyttöönne. Yliopistolla on Microsoft Academic Allianse-lisenssin kautta teillä mahdollisuus käyttää Visiota, se on oikein hyvä työkalu. DIA on kanssa oikein hyvä työkalu. Se on open source-laite ja se näyttää vähän siltä, että se on suunniteltu höyrykoneella Urho Kaleva Kekkosen ollessa presidenttinä, mutta se on todellisuudessa ihan näppärä vehje niiden kaavioiden piirtämiseen. ARCO UML on semmoinen javapohjainen työkalu, joka on oikein kiva, mutta se on
osoittanut, että sillä on ainakin aikaisempina vuosina ollut vakausongelmia. Sillä rupeaa sekoa pää siinä vaiheessa, kun te teette isompia ja monimutkaisempia kaavioita. Ja ylipäänsä, jos te teette vakavamielisesti UML-suunnittelua tai systeemin mallinnusta, niin näissä työkaluissa saattaa myös olla sellaisia ominaisuuksia, että te voitte linkittää esimerkiksi näitä luokkia ja asioita toisiinsa siten, että te voitte esimerkiksi luokkakaavion tällä niin kuin viestivaihto viivalla viitata johonkin sekvenssikaavioon tai voitte use caseen lisätä aktiviteetteja tai tapahtumakuvauksia. Tämä on osa sitä alkuperäistä IPM-suunnitelmaa sille, miten UML-kaavioita oli tarkoitus käyttää. Mutta tietysti meidän ja ylipäänsä tämmöisen niin kuin kevyemmän ohjelmistotuotannon ketterän lähestymistavan puitteissa tämmöinen tietokoneavusteinen suunnittelu ei välttämättä ole kauhean suosittua. Pääasia on kuitenkin se, että se helpottaa sitä, että te pystytte esimerkiksi copypasteemaan tai lisäilemään komponentteja. Saatte jonkunlaisen työvälineen, millä te saatte niin kuin yhdenmukaisia nimiä, tehtyä yhdenmukaisia kaavioita, pystytte tarkastamaan helposti asioita, esimerkiksi vaikka ristiriitaisuuksia tai epäjatkuvuuskohtien varalta. Jos te teette tätä mallinnusta yhtään enempi tai mietitte alustavaa speksiä ennen kuin te rupeatte koodaamaan, niin näette kaavioiden avulla pystyy esimerkiksi ottamaan kiinni niinkin yksinkertaisia asioita, kun tuon luentoesimerkin tapauksessa sen, että kun tietokanta ei kuittaa kirjoitusta tapahtuneeksi, niin on olemassa vaara, että niitä lippuja tulostetaan enempi kuin meillä on paikkoja. No tietysti pienessä mittakaavassa se ei varmasti ole ongelma. Mutta kun maailmassa on 7 miljardia ihmistä ja tosiaan useat tietojärjestelmät, joissa on paljon käyttäjiä, skaalautuu siten, että jos tuommoinen ongelma jää ottamatta kiinni, niin niitä lippuja saattaa olla parin ylimääräisen sijaan pari sataa tai pari tuhatta ylimääräistä. Eli käytännössä se, että te otatte pari ylimääräistä henkilöä konserttiin, ei todennäköisesti suututa ketään muuta kuin paikallisen palotarkastajan, mutta se, jos teillä on jäähallillinen ihmisiä, jotka ei saanut istumapaikkaa, niin se saattaa olla jo mellakaan alkeet työn alla. Eli senkin takia näitä suunnitteluhommia kannattaa miettiä. Mutta tietysti, jos teillä on oikein näppärä työväline, esimerkiksi vaikkapa Rational suite, jota IBM tarjoaa, ja te sillä piirtäisitte näitä kaavioita, niin se sieltä pystyisi latomaan teille suoraan koodipohjia ja templaatteja ja luokkamäärittelyjä ja muita vastaavia, johon teidän tarvii vaan sitten koodata enää asioita. Se on kaunis ajatus, no se toimii tiettyyn pisteeseen asti, mutta todellisuudessa se ei välttämättä ole se, mitä teidän kannattaa lähteä pyrkimään. Ja tietysti sitten, kun teillä on käytössä näitä piirrostyökaluja, niin todennäköisesti saatte myös muita juttuja, kuten versiohallintaa tai virheenkorjausta tai muita mahdollisia ominaisuuksia. Ja sitten, kun mietitään kokonaisuutta, haluatteko te mallintaa liiketoimintaa, tietokantaa, ohjelmatoimintaa, moduleja ja muita, niin kannattaa tietysti valita sellainen piirrostyökalu, joka sallii mahdollisimman laajan erilaisen käyttöskoupin. Sen takia esimerkiksi Visio ja Dia on ihan hyviä piirtotyökaluja, koska ne ei ota kantaa siihen, mallinnatteko te jonkun postipaketin lähettämistä vai datagrammia kahden eri objektin välillä. No joka tapauksessa tapahtumasekvenssikaavioilla siis mallinnetaan olioiden välistä kommunikointia. Sillä voidaan myös mallintaa yleisemmin organisaation prosessia tai jotain kokonaisuutta, missä me halutaan saada jotain tehtyä. Se on kuitenkin useimmiten UML:n puolella enempi aktiviteettikaavioiden juttu. No mutta sekvenssikaaviolla sitä voidaan myös tehdä. Ja jos te varsinkin, jos te googletatte tai jos te rupeatte etsimään lisäinformaatiota, erityisesti sen niin kuin yrityksen toiminnan, logistiikan, rahavirtojen ja tällaisten kannalta. Tähän ei tietysti titeläisiä kiinnosta pätkääkään, mutta koska tämä kurssi on myös pakollinen tutalaisille ja täällä on aika paljon katilaisia sivuaineopiskelijoita, niin mainittakoon se nyt ääneen, että tuommoinen
oma mallinnuskielensä kuin Business Process Modeling Notation on jotain, mikä ehkä tutalaisia tai katilaisia voi kiinnostaa. Se käyttää näitä samoja UML:n tyylisiä ideoita, mutta se on enempi tämmöisen organisaation tai logistiikka- ja rahavirran mallintamiseen suunniteltu työväline. Eli siinä oli tämän viikon asia. Tosiaan puhuttiin sekvenssikaavioista, joilla pystytään jo vähän yhdistämään sitä, mitä kuvataan luokkakaaviossa siihen, mitä esimerkiksi näissä käyttötapauksissa on kuvattu. Eli miten se interaktio näiden eri kaaviotyyppien välillä lähtee rakentumaan. Ajatushan UML:ssä tosiaan on, että nämä eri kaaviotyypit täydentää toisiaan yleishyödyllisistä kaavioista, joilla voidaan määritellä sitä, että mitä pitää tapahtua, kun systeemi on käytössä. Sitten ihan yksityiskohtaisiin detaileihin, jotka menee niin pitkälle visuaaliseen ohjelmointiin, että niitä ei oikeastaan käytetä juuri lainkaan, koska ne sitten on koska ne muutokset saattaa olla välillä helpompia jopa tehdä suoraan siihen toimivaan systeemiin. No, joka tapauksessa puhuttiin myös tila- ja aktiviteettikaavioista, että ymmärrätte, mitä ne on. Saatte vähän alkua sille, että mitä niissä tehdään, koska niitä käytetään muun muassa myös projektissa. Ja tosiaan ensi viikolla meillä on viimeinen luentokerta ennen syyslomaviikkotaukoa. Eli muistutuksena vielä, aloittakaa ihmeessä se harjoitustyön tekeminen. Rekisteröikää se teidän ryhmänne. Jos olette aikeissa tehdä yksin tai teillä ei ole ryhmää, niin ilmoittautukaa joka tapauksessa vähintäänkin yhden hengen ryhmänä mukaan, koska me pystytään siitä katsomaan, että kuinka moni teistä ylipäänsä on aikeissa tehdä tämän kurssin tänä vuonna loppuun. Ja vielä muistutuksena siitä, että projekti tai siis harjoitustyöhän on pakollinen osa tätä kurssia. Viikkotehtävissä ei ehkä ole kiinteätä minimimäärää, mitä tehtäviä pitää palauttaa, mutta projekti, harjoitustyö on sellainen, mikä pitää saada vähintään 4 pisteellä läpi, että te voitte saada loppuarvosanan. Eli viimeistään nyt käykää rekisteröimässä ittenne, jos ei muuta, niin yhden hengen ryhmäksi tai muodostakaa ryhmä. Käykää kurssikeskustelualueella katsomassa, onko siellä vielä joku, joka etsii kaveria. Ja aloittakaa projektityön tekeminen. Ja näillä puheilla taas jälleen kerran, jos ei muuta, niin ensi viikolla vielä yksi luento ennen lomaviikkoa. Ja muuta kuin tekemisen iloa ja palataan asiaan viikon päästä.